Jodis, joo, sitten netti pimeänä. Ukkonen rysäytti tuossa ihan päällä ja kauhea jytinä, että oikein pomppasi oikein tässä 3 metriä ilmaa. Sitten meni netti pimeäksi. Mä en tässä nyt muuta sitten voi tehdä hommia, katsella vähän näitä viimeisiä vaellusvideoita, mikä piti ladata justiin. Justi aikomus ladata tämäkin nettiin, mutta ei tässä nyt voi, kun ei ole yhteyttä. Tässä nyt vaan tehdään näitä videoita, pystyy rendaamaan, kun ei tarvitse nettiyhteyttä. Jos joku tulisi korjaamaan tätä yhteyttä jossain vaiheessa, niin.